Haluaisitko kertoa ihan sun ensimmäisestä sijoituksesta, miten se meni? Se lähti kaikki vuonna 2007 sen hetkiseltä markkinahuipulta. Myin omistusasunnon tietämättä sijoittamista mitään. Tietenkin pankkivirkailija sitten suosteli siinä asunnon myynnin yhteydessä, että nämä rahat muuten kannattaisi laittaa poikimaan. Ja että mihin laitetaan näistä pankin rahastoista. Tietenkin se kaikista riskisimpää. Tosiaan eletään heinäkuuta 2007 ja kaikki tietää, mitä sen jälkeen tapahtui muutama kuukausi myöhemmin. Et siinä mielessä ajoittamisen näkökulmasta oli huonoin aika ehkä aloittaa sijoittaminen. Toisaalta se saman tien herätti sen mielenkiinnon semmoisella vähän rahanahneella tyypillä ja semmoisella, että raha on aina kiinnostanut. Yeah.